Täällä me ollaan, kuulkaas, Roosinpohjassa. Kauden viimeisiä ajeluita. 2,5 Kawasakilla. En tiedä, onko se piikkirengas kelikohtapuoli. Että on se varmaan. On se hienoa kyllä. Sulo sointuu tämmönen kakstahtinen, niin aivan kunnon soundithan tällaisesta vehkeestä lähtee, niin kuin kuuluukin. Mistähän välistä me mentäis tonne? Mä oon tullut tän vaan alaspäin tän saman reitin ja nyt se piti mennä ylös. Ei hahmota yhtään, että miten se menee. Tää on vaan tämmönen lyhyt video, missä koitetaan ajella niin hyvää. Hyvin kun vaan satu mitenkään pystymään. Kertokaa mulle, että onks enduros idea mennä sieltä, mistä on vaikeeta mennä, vai etsiä sieltä maastosta se helpoin reitti. Kun mulle ei oikein ihan auennu, että mikä se enduro idea on. Että onks se vaan, että pitää päästä paikasta A paikkaan B tiettömällä tiellä, vai onks se, että pitää osata etsiä se paras reitti. Että onko se, kumpi on parempi endurokuski, sellainen, joka osaa löytää sen helpon reitin, vai sellainen, joka suoriutuu sitä vaikeasta. No ehkä oikeastaan se vaikeasti selviää voittaja, koska ajattelen, että kaikissa tilanteissa niin ei oo sitä helppoa reittiä olemassakaan. Et sehän siinä vähän on se ehkä se ongelma. Ja mikä on sitten määritelmä sille, että kuinka paljon helpompi se pitää olla, että se on helpompi reitti. Hauskaa hommaa, mutta en tiedä. Nyt kun lähdetään tuolla miettimään tälleen niinku, onko se endurossa niinku, kukahan on niinku paras, niin sitten voidaan toisaalta miettiä myös sitä, että mikä järki siinä endurossa on. Kauhean kalliit pyörät ja vakuutukset ja voi satuttaa itteensä ja pyörä voi leipoa ja kellään ei ole kivaa, vai itse asiassa onko. Tosiaan kun miettii niitäkin ajopäiviä, missä on ollut mukana, niin kyllä enemmän porukkaa on naurannut siellä kuin itkenyt. Okei, siis ihan vaan vitsillä läpällä mietin tollaista asiaa, mutta ei sillä oikeesti ole mitään väliä tommosellakaan asialla oikeesti. Oikeastaan aina kun tulee sellainen fiilis, että mitenköhän tosta kannattais vetää, niin myös sellainen yleispätevä ohje on, että sitä aina kannattais kääntää vaan lisää kapulaa, koska yleensähän silloinhan se mopo lähtee käsistä. Vauhti on liian vähän. Esimerkiksi tämmönenkin mäki, niin todella suurella todennäköisyydellä mulla stukkaa eturengas tonne jakkaa ja se on sit menoo. Eteen. Oliks tää se vaikee mäki? Juu, ei tänne. Ei tänne päin. Ei tänne päin. No kai sieltä sit pystyy menee. Siis kun, okei, mä myönnän, tää 2,5 on liian iso pyörä mulle. Et 125 tai 2,5 nelari ois mulle se optimi. Mutta tää on pyörä, onko sellainen, että tämmönen vähän osaamattomampikin kuski, niin pärjää oikeastaan kyllä mistä vaan. Et ei oo sillain niinku vaikee pyörä todellakaan ja tai no joo, vähän tämmöstä köröttelyyhän tää on, mut. Sillä että ei ainakaan tehosta ja väännöstä jää kiinni, että ei onnistu tää sitten. Kyllä tässä vaan tulee hiki tästä touhusta.